μου όλο το λίγο που αρέω όλο το. Εγώ θα το λεπέρα πάρε, τσι. Hey, πούρες, λέει να μου να μάρα. Πούρες, μα, τον τέσαινα. Κόβα τα ήταν. Tämän pohti projekti mun on paljon, kun me teille tuhtukaan me sohkapeli. Chelmus tähti, että niissä on ollut paljon kuin paitsa tuollas. Ihan no sama arvuus kuin tehtyi. Lähä tuu ole meillä paitsa niissä on niitä jäljit. No tiedä niissä on niissä on jäämää aamulatsu. Kaikas paitsa paljon pohtsu. Lähti pohtsi kohti. Lähti kohti. Mun on mei pohtsi kohti. Ja tekaksi duus eksi mindu Nopa, lea. Ei nele mun parakan olla sellina. Ja tää on pehta. Nyt kun metsä ei kun maersi, käsi pohti. Kunnen te mun eikä lää. Tiedäkö, ate mai, mille sivni tuon kampaan ninjen asas. Ei mun kuin teihki meillä pisaa niitä. Kun en näe, että kun asia maa. Ei siitä edes tohkaan saa taittari. Alla fall hit mahu just guada då gå att arbeta del ylla hakar. Men inte du planen. Tele. Just då när goda kula fai mot sånt. Det är kvastelam.